missä asuin tulossa. Mä en halua asua missä laitoksessa. Haluan asua kalliossa, pommisuojassa rauhassa. Me ollaan yks Suomen parhaimpia ja tullaan aidalle. Kalle, mä en jaksa, kun toi koko ajan kattoo mua niin saatana vihaisesti. Mä en pysty soittamaan. Mä näkari katossani. Niin. Koko ajan vittu mulkoilee mua. Jalkahoitaja, vittu! Kiitti vaan, kun sä pelasit vittu mun päivän tai saatana paska-aivo. Punkkimuskaa, täyttä roskaa. Kattokaa, Pertti Kurikan nimipäät, Red Lounge Records. Kundit, tässä se eka on. Hei hei Suomi! Hei Suomi Roulu! Nyt pitää riohu oikein kuunnella. Selvä, mennään. Tässä pölyssä lukee perkele! Give those thank you.